pitää olla tästä yli. Sieltähän on tullut moottorisana tää peli. Kaivota satamaa ihan just. Satama. Joo, tää tulee Mukkulan satama tippuuta. Tuossa on tuo hirvi juoksua. Kumilla sarvipää. Toinenkin. Onko joku säikäyttänyt noita tuotteita? Susia! No siinä tuli ne säikäyttelijät. Vai vittu veren. No niin, ampuuko joku muu? Vittu, mulla meni jo healtit keltaiset. Vieläkin tulee. Sudet antaa mulle kyllä tänään rakkaattaa oikein urakalla. Tääkin meni pasta jumi taas. No semmonen. Tuossa on military convoy vissiin, vai onks toi vaan base lootti? Siinä on muuten convoy. Siinä on convoy muuten joo, kyllä on siinä convoy. Hyvä tammuttiin tässä vielä vieressä. Juh. Miksi tälle zombi? Yleensä niitä on vissiin. Nää näyttää jotenkin niin todellista paskasella on se jotain muuta. Kyllä on tää convoy kyllä. Se ei näytä, että se on mitään luukua. Ei kyllä näytäkään. PDU-jacketti, no... Rumpulipas. Mihin AKML rumpulipas tulkaa hakea tästä autolta. Mä en saa sitä. Se on AKML rumpuli. Se on 20 puntia. No, se on... No kudit on tärkeästi. Joo, mutta se AKML löytyy, niin tää on aika hyvä. Mikä? Mikä? Larreloinen. No niin, no itse saa pelin paras otettu. VGt. Puuttuu vaan ne zombit, koska tässä voisi olla saatana zombi. Jep, sitä mä olisin enemmän toivonut, että tässä olisi sen kortti. No tässä me ollaan ennenkin. Silloin se oli tossa tiellä, kun se yksi tyyppi näkyi. Muistatteko, kun kävit tuolla hiekkatilalla? Täällä olisi fieldback. No mä voin ottaa sen. Missä sä oot? Rekan päällä. Onko siellä rekan lavalla? Joo. Pääsikö nyt tuohon toiseen, kun siellä on takku? Mä en pääse sen lavalla. Tuo. Voitko heittää mulle sen sun repun? Ei näkynyt, kun mä tulin just alas. Mistä sä pääsit tänne? Jumalauta sieltä perältä, mä ainakin sinne pääsin. Mikähän takki tossa oli? Ai niin se on tää vitun jättä. No mut ammuttiin. No oma kuoli. Oi vittu. Toi ampuu. Vittu ihan vieressä. Mä juoksin puskaa. Vittu tää on paskapeli. Ja näkyy Ville on. Silloin ne liivit. Mä en tiedä voit sä ampua. Mä en ampunut yhtään ketään. Okei, Olit sä toi kuka ampui puurostin vai? joo. Tiputit sä se? En mä tiedä. No mut sä varmaan tunnistat Firefighter jacketin. Oot säkin täällä vitu kuusimen? Kuusien puolella joo, mutta mä lähdin vähän kauemmaksi. Okei. Tässä oli yksi meidän läheltä. Mä oon sun vieressä. Mä oon sun selän takana. Okei. Toinen ampui tien toiselta puolelta ja toinen oli tässä. Jos et sä ampunut, niin tässä oli yksi. Joo, Jos et sä ampunut mitään. Yksi oli tässä, ihan tässä lähellä. Eli mä tappanut sitten sitä vahingossa. En mä tiedä vittu. Mä oon mun puolesta. Joo, joku roiskas tässä puurostin äsken. Mä oletin, Joo, mä oon mun puolesta. Mutta Reimo ammuttiin tuolta tien toiselta. Okei. Mä näen tien toisella puolella. Se on perillä auton takana. Hetkinen auto. Osuin. Mä en tiedä toisella puolella. Eli jossain tien toisella puolella. Joo, mä menin tien toisella puolella. Mut siellä on joku toinenkin siis. Sain yhden. Mut vissiin pitäis olla vielä yksi.
Ja,